Se on morjens, se tässä. Mä ajattelen, että luetaan nyt taas yksi viesti, minkä mä kirjoitin Facebookiin. Mä ajattelin, että tämä on sen verran tärkeä, niin tehdään tämä muotoon taas tälleen. Ja tota, tuolla näyttää olevan täys kuu ulkona. Ehkä hyvä, viesti, äh, hyvä aika tälle viestille. Mä taas luen sen teille tälleen tästä näytöltä. Okei, okay, eli tää on heti vähän tämmönen mä käytin nyt vähän käänteispsykologiaa tai mitä tää nyt halusi ajatella, mutta silleen, että tämä voi nähdä niin kuin eri näkökulmasta, mutta okei. Okay. Eli entinen salaliittoteoritekko avautuu voimannuttava herätysviesti siskoille ja velille. Uskon ennen salaliittoon siitä, että kaikki poliitikot ajavat kansan etua, mutta sitten silmäni aukesivat ja huomasin, että he ajavat vain omaa etuaan. Uskon ennen salaliittoon siitä, että isot, isot, lääkeyhtiöt haluavat vain pelastaa ihmisiä, mutta sitten silmäni aukisivat sillä, että he halusivat vain hyötyä sairaista rahallisesti. Ja pitempään sairaana oleva on parempi bisnes. Hekin ajat, ajoivat vain omaa etuaan. Uskon ennen salaliittoon, että koulussa opetetaan järkeviä asioita, mutta sitten silmäni aukisivat sillä, että se olikin vain työkalu aivopestä meistä tottelevaisia kansalaisia, noille kusettaville poliitikoille. Meistä piti tulla osa järjestelmää. Koulussa opittiin toki hyviäkin asioita, mutta ei koskaan opetettu ajattelemaan. Nyt uskon sellaisen salaliittoon, että meitä heräneitä on paljon ja että me haluamme tuhota tämän vanhan järjestelmän ja rakentaa uuden toimivan. Eli me on rakentamassa uutta järjestelmää. Uskon sellaisen salaliittoon, että ihmisiä, jotka näkevät järjestelmän hypnoosin läpi ja ajattelevat omilla aivoillaan. Että on ihmisiä, jotka näkevät järjestelmän hypnoosin läpi ja ajattelevat omilla aivoillaan. Näitä on kaikkialla. He ovat opettajia, he ovat lääkäreitä, he ovat autokauppiaita, he ovat maanviljelijöitä, he ovat työttömiä, he ovat mammoja ja pappoja sekä keskikäsiä ja lapsia. Osa heistä on jopa juoppoja ja nistejä. Et voi mennä minnekään ilman, että siellä olisi näitä ihmisiä ja se luo, ja se luo unessa oleville painetta, paha oloa ja kaosta. Myös niille, niille hereillä oleville. Mutta se kaos kuuluu asiaan ja kaikki menee juuri niin kuin pitääkin. Että on ihmisiä, jotka näkee tämän järjestelmän ja hypnoosin läpi. Ja tota, niitä on kaikkialla, meitä on joka puolella ja ei pysty, ei pysty menemään ohi, että löytyy näitä niin sanottuja salaliittoteoreetikkoja. Niitä on joka puolella. Ja se luo kaosta nyt, koska meitä on niin paljon jo, että normien on vaikea olla. Meitä on kaikista nurkista ja olemme salaliittoteoreetikkoja. Me olemme salaliittoteoreetikkoja unessa oleville. Kanemme tuota nimitystä kunnialla, koska vain me järjestelmän läpi näkevät, voimme tehdä muutoksen ja järjestelmä meille tämä nimen antoi. Itse kutsun heräneitä soihunkantajiksi ja leijoniksi sekä viikingeiksi, vahviksi sielun sotureiksi ja toimima, toimimattoman järjestelmän rikkojiksi, korttitalon kaatajiksi. Mutta tunnistat meidät myös nimellä salalittoteoritikko. Tai joskus meitä haukutaan jopa äärioikeistoksi tai natseiksi ilman, että olemme itse noita nimiä antaneet. Katsos, kun meille leimoille ei ole väliä, ainoastaan sanoilla ja teoilla. Näemme leimojen lävitse ja katsomme asioita pelilaudalta. kutsu meitä miksi tahansa, me emme välitä. Se, mitä, se, millä meille on väliä, on tulevaisuus, missä kaikki elämme ja näemme jo palapelin, mitä jääjärjestelmä koittaa rakentaa. Olet tyhmä tietämättömällä, olet hullu ymmärtämättömällä. Ihminen, joka henkisesti laiska, leimaa toisen asiasta, mistä hänellä ei ole hajuakaan. Muuta kuin jostain fossiilimedian roskapalstoilta. Ihminen, joka ei ole tutkinut asioita, joista salaliittoteoritekot puhuvat, antaa toisille leimoja tutkimatta asioita. Ja tämä on se tapa, minkä media on opettanut, että hei, lähde kritiikki, ainoastaan meidän lähteet on hyviä, älä, katso asioita. Niin sitten toisella on leima, eikä mennä katsoa niitä asioita sieltä aidan toiselta puolelta, että miksi se ihminen, jota kutsutaan salaitoteorityksi uskoon, niin mistäköhän se johtuu? On silloin joku syynsä? <coughs> Mutta on helppo sanoa sitten salaitoteorityksi niin Se on helppo tapa peittää oma laiskuttaan, omaa tietämättömyyttään ja omaa ymmärtämättömyyttään. Peilata se jollekin toiselle. Vähän sama kuin tarhan työntekijöitä ne voisi ja mollaisi, koko elämänsä autokorjaajana ollut lapset on sinkkumies tyhjästä on turhan yhjästä. Eli jos joku ihminen antaa siitä, että antaa sulle joku leiman ja sanoo, että se on vaikka salitoteoretiksi, niin tota. Okei, Sitten sä ymmärrät vaan, että okei, ei, ei, se ei vaan. Se tekee sen takia, kun se ei tiedä asiasta, se on oppinut sen tietyn toimintamallin, että se antaa se leiman ja se ei suostu katsoa niin Sitten se pyytää todisteita tai linkkejä, mutta sitten kun sä annat niitä linkkejä ja se ei suostu katsoa niitä. Koska se on opetettu menee sen oman luupin kautta, mikä on Yle, Iltalehti, Iltasanomat, Yle, Iltalehti, Iltasanomat, Yle, Iltalehti, Iltasanomat. Mikään muu luuppi ei käy, koska siellä Ylellä, Iltalehdellä ja Iltasanomalla on sanottu, että ainoastaan he on luotettava lähde ja 100 prosenttia suomalaisista pitää meitä luotettavana lähteen. Se on se luuppi, missä mennään. mutta siitä on mahdollista herätä, kun tiedostaa sen loopi. Jos vaan uskaltaa mennä sinne, Sinne alueelle, mistä saa sen niin mukavan teoria leiman sitten, mikä on todella pelottava joillekin ihmisille. Mutta okei, okay, joo. Alright. Totuuden soihtu sulattaa pelosta tehdyn jään. Totuuden soihtu sulattaa hypnoosista tehdyn jään. Totu, totuuden soihtu sulattaa kaikki ne illusiojäälinnat, mitä fossiilimediaksi, puliveivas ja muiksi illusiojäärakennelimiksi kutsutaan. Totuuden soihdun voi hetkellisesti sammuttaa leimalla, hörheleimalla tai millä tahansa hypnoosijärjestelmän keksimällä leimalla. Mutta tunnin päästä se taas syttyy ja sulattaa koko ajan lisää ja lisää sulavaa järjestelmää. Näetkö jo, miten sulavesi tippuu ihmisten iskoilta pois? Näetkö, miten sulava vesi tippuu ihmisten päälle? Näetkö, miten jäälinnaan ei uskallettu, uskallettu ottaa soihdun kantajia itsenäisyyspäivänä? Vaan siellä oli ainoastaan turhat julkikset ja jauhonainen. Veteraanit olivat aikoinaan soihdynkantajia. Mitäkään sanottavaa heillä olisi ollut nykymenosta. No sitä ei ainakaan julkisesti haluttu jäämenessä näyttää. Veteraaneja ei päästetty sinne, missä he... Se on yleensä ollut itsenäisyyspäivä, on aina veteraanien juhla. He on luonut tämän itsenäisyyden meillä aikoinaan, mikä on sitten menetetty tässä välissä. Josta ei paljon puhuta, mutta monet tietää, ketkä tietää, jostakin tätäkin tutkii. Veteraana ei päästetty ääneen, koska siellä oli nyt niin kova paine ja pelko siitä, että he olisi tullut mölättää siellä suorassa lähetyksessä jotain, vaikka Sauli Niinistölle tai ä, sille ja- jauhosanalle. Tämä oli se pelko, ja niin heillä oli sitten erillinen juhla. Ja tämä, on ollut itse, tämä kertoo tästä tilanteesta, missä me ollaan. Tämä kertoo siitä tilanteesta, missä me ollaan. Ja nyt on se kaos. Se kaos on menossa, joten tunnette sen kaoksen. Varsinkin, jos te olette näitä niin sanottuja Te kannatte sitä salaitoteoritikkoja mitalia. Niin tämä kaos on näköjään tälläkin, että tuosta aukeaa jotain ihme Okei, okay, niin tota... Te tunnette sen kaauksen jo, se tuntuu sillä se painostavana, koska ne ihmiset taistelee vastaan. Siellä on aina niitä, jotka ei millään haluaisi herätä. Ne ei millään haluaisi herätä, ne taistelee vastaan, ne antaa niitä hörheleimoja, ne haukkuu, ne blokkaa, ne saattaa tehdä mitä tahansa. Ne ei suostu asialliseen keskusteluun, ne ei halua oppia, ne ei suostu avaa niitä linkkejä. Tämä on sitä kaosta, mutta kun sä tiedät vähän se toisen lähtökulman, niin se ehkä auttaa jonkun verran. Ja koita myös ymmärtää sitä toista. Että voit sanoa vaikka silleen, että hei, käytäkö sä muita lähteitä kuin noita ylä ja muita, että haluatko sä niinku, katsoa tätä? Niinku, monesti mä kysyn, että haluatko sä niinku, oppia oikeasti? Että haluatko sä oikeasti oppia? Sitten juu, juu. Sitten kun antaa sen, en mä suostu tuommoista mekansan tyypin luentoa 5 g niinku, katsomaan. Ai jaa, niin henkilö, mikä armeijalla on ollut tekemässä viiskeestä. Niin se, se ei kelpaa lähteeksi vaan se pitäisi olla se tyyppi niin jos jossain Yle haastattelussa, niin sitten se, vastaisi legittiin. tämä on mennyt ihan hulluksi tämä systeemi. Et, ja sitten kun ihminen on antanut se leiman, että, sä oot niin kaikki mitä sä puhut ja linkitään, mitä annat, se on sitä salaitettu teoria, niin he, ei sitten pääse tavallaan eteenpäin, se on vähän sellainen muuri. Et mä en tiedä, minkälaista niin taktiikkaa hypnoosi vastaan sit voisi käyttää, että... Mutta tämä viesti nyt oli tästä tärkein, että ehkä tämä viesti on se, mitä voi jakaa sitten Mä laitan tämän viestin tonne videon alle. Uh, joko se video tietoihin tai kommentteihin, niin sitä voi kopioida sit jakaa omille, omalle seinälle sieltä vaikka. Tai voitte jakaa tätä videota myös eteenpäin ihan mikä tuntuu parhe, parhaimmalta uh, muodilta. Että niin, miten vaan. Ja tota, niin, no kiitos, että katsoitte taas videon ja tota, Metsin toimintaa, Suomen karakterisen toimintaa voi myös tukea rahallisesti tuolla videon alla siihen tiedot. Ja täällä ei tulee sitten enemmän noita UFO-kontenttia, sitä siihen liittyvää juttua myös tulee sitten. Tulee tämmöinen striimi, missä käsittelemme vähän laimi UFO-juttuja, mitä sitten äh, sillä kosmisella kentällä tapahtuu. Tai mitä kerrotaan, että siellä tapahtuu, mistä en aina voi varma, mutta olen kuitenkin vähän tämmöinen hörhö ja salaitoteoritekko, niin tutkin näitä asioita joka tapauksessa, enkä pelkästään sano, että älä kerro enempää, siinä olet vaan Mä että hei, okei, mikä tämä juttu on, mä tässä tutki. Okei, täällä on kolme muutakin puu samasta jutusta, ehkä se on legitti, miksei Yle kerro. Hmm. Niin, tällaista se on, mutta tämä video meni ihan tarpeeksi pitkäksi, otte ihan niin, tähän tulee videolla sommarissa.